entiset lupaukset Lahdessa Isku-areenalla ja me ollaan tää Pelikanssin pukukopissa maalivahti Juho Olkinuoren kanssa. Jussi, tervetuloa lupausten matkaan. Kiitos. Tää on kunnia. Keräsitkö lätkäkortteja pienenä? Totta kai, kyllä. No mites hyvin on tuota Pelikanssin historia hallussa tosta 2000-luvun taitteesta suunnilleen? Oh, kyllähän mä niin kuin SM-liigaa seurasin, että ehkä ei Pelikanss ollut niin kuin se seuratuin joukkue kyllä. Joo. Täällä olisi pari knoppia tähän alkuun. Vähän seurahistoriaa ja nyt pitäisi tunnistaa, kuka kaveri on kyseessä. Nimeet, näin. Tää on joku... Onko tää 2000-luvulta? Tää on 2000-luvun alusta, silleen... Olisiko 99-2000 tai 2000-2001? Siis tää on joku... Siis... Nousukarsintoja aikaa, suunnilleen. Satosaari. Tai Nikkilä. Ei, ei. Ehkä menee vielä kauemmas. Pelasko Kuivalainen täällä? Lähellä nyt rupee lähestyy. LL alkaa sukunimi. En mä tiedä. Hyvä, päästään Jussi Pälkähästä. Sami Lehtinen. Okei, sori Sami. Eli mä luulen, että oli siihen aikaan, kun tosiaan oli Pelikanss noussut silloin liikaa, niin oli peräti maalissa karsinnoissa, ainakin tossa näkyy, siellä on ykkösdivari väännetty. Okei. 95, 96, 99. Isot on kamat kyllä. Kyllä, kyllä. Kohopaletin vedetään. Sitten tulee seuraava. Okei. Okay. Ja nyt voi olla ehkä iisimpi. Jos katsot pelinumeroa. Joo. Habitusta. No, en mä kyllä tunnista. Äsken kävi kielen päällä jo. Sanoinko mä sen jo? Sanoit. Onks tää Kuivalainen? Tää on Kuivalainen. Wow. Pasi Kuivalainen. Wow. Okei. Okay. Kyllä. Tällä on nyt niinku... No siellä on vähän uudemmat kohdat siinä. Joo, ja paljon rankingpisteitä. Rankingpisteet, joo, näköjään. Siellä on kovuutta. Kovuutta ansiat laitettu, rankattu sinne myös. Sitten tulee vielä yksi kortti ja ne saa nähdä, miten tän kanssa käy. Okay. Nyt ei ole enää Pelikanss. Joo. Veskari tässä kuvassa. HPK. HPK, Pelikanss historia on kyllä. Okei. Okay. Kyllä, paljon. Ja Lahden historiaa on paljon. Nykyisinkin on. Ei mulla mitään. En mä niinku... En, siis... Ei mitään käy. Ei toi mikä... Ei. Nupehan se siinä. Naamasta ei tunnista kyllä ollenkaan. Ei, se on, itse asiassa taitaa olla, se lukee Rookie, Nupe Rookie kortti. Olis pitänyt tietää, tää olis pitänyt tietää. Kyllä, HPK on liigakaudet, siellä näkyy Pelikanss statsi, divaria. Joo, kovat on tilastot. Kyllä. 44 peliä, 94 todennäköisesti. Kyllä. Siellä on napsittu. Joo, joo. No, toivottavasti mua ei nyt ristiinnaulita. Kyllä. Mut 1-3 ei huono, Kuivalainen löydettiin sieltä ja ehkä Sami Lehtinen vähän haastavampi tapaus, niin kuitenkin hyvin bongasit. Joo, saaksä pitää ne? No saat pitää, kyllä. Okei. Okay. Voit ilman muuta. Voit kysyä nupeat vaikka nimmaria. Mä voin. Jos näet Lehtistä kaupungilla, niin mennään ihasta. Selvä, selvä. Kyllä. Joo. Siirrytään hei kamoihin. Pro Corner. Teillä on CCM:n varustusta täällä Lahdessa. Oh. Näistä mä voin kertoa sen verran, että nämä on CCM-patjat, Extreme Flex kolmoset ja ne on valkoiset lähinnä ja sitten niissä on vähän sinistä. Joo. Saatteko te muuten itse päättää väritys, voisiko ottaa vaikka koko sinisen ja joo, hyvä kysymys. Nyt me saatiin päättää ja ihan hyvät näistä tuli. Totta kai mainokset tulee, mutta ne näyttää hyviltä. Koosta mä en tiedä, nämä on mun mielestä ehkä... Mitä te veikkaa? Mitä sä veikkaisit? No mä luulen, että nää näyttäis varmaan ehkä... Olisiko 3-4 plus 2, 3-5 kakkoset. Joo.
jotain semmoista. Se taitaa olla. Paljon sä oot pitkä suunnille? 188. No se on varmaan joku 352. Ei näe ihan 360, mitä rohassa. Ei oo. Näytä ihan niin just. No vähän pieni. 35. Mä sanoisin 35. Joo. Niin nää on joku just 35 plus puolitoista tai joku tollanen. Ehkä. Ja ei näis muuta, että nykyään aika vähän nauhoja tai remmejä käytetään. Mutta mä käytän vielä tätä. Mä tiedän, että moni käyttää kantapää takana, niin mä käytän tätä kuitenkin vielä luistimen sisältä. Perinteisesti. Kyllä. Ne näistä. Joo, miten sulla oli jypis viime kauden Bauerin kamat, nyt CCM. Joo. Ja, joo. Niin onks mitään huomattavaa eroa? Nehän Bauerit on aika kovat ja sitten kevyet ja sitten ehkä liukupinta on erilainen, niin joo. Mikä fiilis? Nää on vähän tämmöset soffamaiset. Oo. Ne on niin tosi erilaiset kyllä ja mä oon aina ollut niinku, tai ollut pitkään niinku Vaunin tyyppejä, niin nää on lähempänä niitä ja näihin mä kyllä sytyn paljon enemmän kuin Baueri, että ne Bauerit oli just niinku laatikkomaiset, vähän liian mun maku, mut sit totta kai ne jollekin toiselle maistuu. Joo, kyllä. Käydä hanskoa läpi. Joo. Sitten. Joo. Samaa settiäkin varmaan on. Joo, sit. Kyllä. Tässä on. Eli. No tässä. Mulla on tällainen. Tommonen viritys. Kikkaa aina. Ja pääs kiekot karkaa sieltä. Niin. Ja en mä tiedä. Noin. Kaksiosainen. Toi peukalolevy. Joo. Joo. Se helpottaa mailapeliä. Mun mielestä. Joo. Ja en mä sit muuta osaa sanoa tästä. Premier 2 tässä lukee ja remmit on mitä on. Ja. Aika perus. Ja. Ja breikki on. Mikä ne vaihtelut on? 5,80, 5,70, 5,90. Ja taito mun mielestä 6,5, 7,5. Niin se kulma. Niin kulma, jos niin. Siitä puhut. Niin. 6575. No mä puhuisin tosta ihan muusta. No niin, no kohon 50 on ainakin ollut siis se legendaarinen. Siis mä tää niinku pikkasen muistuttais niin. Sitä. Siis kohonhan vanhasta hanskasta se alunperin niinku toi Lefebvre on vääntänyt. Niin, niin joo nimenomaan. No anyways, niin mä otin sit välistä kun mä en tiennyt että mistä mä tykkään. Ja tää on tuntunut hyvältä ja ollut se sama hanska ylipäätänsä ollut. Keskiverto on parempi. Joo, kyllä. Tuoks toi sun mielestä niinku semmoista enemmän liikkuvuutta siihen niinku räpylään just kun on pikkasen toi? Joo. Tai ei oo yksiosainen toi? Joo, nimenomaan. Tuntuu että tää on niinku... No mailan käsittely niinku tuntuu suht helpolta. Ja kaksosainen bussi. Tää nyt on jotenkin menettänyt muotoonsa. Mä tiedän, että joku tuohimaa tulee laittaa mulle viesti heti. Mitä mä oon päästänyt muille hanskan tän näköiseksi. Mutta tää on kaksiosainen bussi tuntuu, että se... Siinä tuntuu joku ero. Näyttää hienommat mun mielestä. Joo. No ehkä se on vähän isompi kans silleen kun miettii. Ja sitten en tiedä, jotkut sanoo just kun kattoo tuolta, että niinku näkis kiekon. Niinku pidempää, en tiedä sitten. Se voi olla, se voi olla. Siinä on enemmän sitä verkkoa. Kyllä. Kyllä. Joo, ja kilpi on kilpi. Kilpi on varmaan aika perus. Kaikki aina saanut samaa. Et mahdollisimman paljon kiekon jälkiä koittaa saada tohon. Joo. Välillä tulee tännekin. Kyllä. Joo. Premieri, mutta Premieri hanskat ja Extreme Flexin kilvet, patjat, eli kuitenkin sille eri settiin hanskat ja joo. Patjat. Joo, musta tuntuu, että hanskan takia mä nää Premieri hanskat otin. Joo. Kilve paati sen takia, näyttää paremmalta yhdessä. Joo. Kyllä. Joo. Katsotaan vaikka sitten kypärää. Okay. Maskia sieltä. Esiin. Tää on Wallin maski. Aika yksinkertainen maalaus. Mä pyysin tollaista vihasta pelikaania. Ja mun mielestä sit tuli ihan hieno. Vähän erilainen, et ei sitä normi logoa, vaikkei siinä mitään vikaa olekaan. Ja sitten ei muuta kuin numero tohon noin. Kuka teillä on maalattanut maskit? No tää oli joku Wooli äijä, mä en muista nimeä, mutta kuka ikinä ootkaan, teit hyvän duuni. Joo, eli tuli sieltä tavallaan tehtaalta maalauksen kanssa. Joo, joku sellainen.
jos oikein muista. Sit siinä on mäkihyppytorjunteista oikein näin. Okei. Sellaista. Se on simppeli. Ja tommosella designilla niin näyttää ainakin katsomua semmoselta. Hyvältä, ettei ole ihan sillisalaa. Niin, niin se on totta. Joo. Joo. Yes. Mitäs sitten? Luistimet saatte päättää ilmeisesti itse, sun on Bauerin. Joo. Joo, mä sain noin... Sain... CCM käyttöön, mut ei oikein edes kulannu, niin... Nää on toista kautta nyt. Ja nää... Siis tuntuu hyvältä, ei mitään muuta. Joo. Ja vähän kuluneet ne on kyllä. Joo, siellä on jo terä kärjestä vähän. Toistaiseksi ei oo lyöny läpi. Joo, kyllä. Ja... Nauhat ehkä pitäisi laittaa joku päivä. Mietit vielä kuitenkaan ihan tolleen ilman nauhaa. No ei. Kyllä. Joo. Ja ehkä musta ei nilkkamallia tuu. Mutta nää on niinku mukautunut luistimen mukaan ja nytten ne sopii hyvin. Joo. Alright. Match made in heaven. Kyllä. Jees, me ollaan tässä vähän kerätty tämmösiä vinkkejä omaan pelitilanne pelaamiseen ehkä muillekin katsojille, niin te olitte tolppapeliin jumppailu viime aikoina ja vähän semmoista niinku kun kiekko liikkuu maalin takaa, miten siellä maalissa ollaan, niin voitais käydä vähän läpi, jos pistetään patjat tähän. Joo. Tolpiksi. Näin. Joo. Niin kerro vähän, millaisia hommia ootte käynyt? Niin, no siis tää on... Paljon yleensä jumpataan sitä, että mennään tolppaan ja mennään revaan ja muuta, niin tämä ehkä päinvastaista, että nyt me ollaan niin kuin jumpattu sitä, että jos on lähellä kiekko, niin silloin ollaan totta kai jäissä, jos on joku uhka päällä, mutta sitä, että heti jos siellä mennään niin kuin maalin taakse tai muualle, niin että sitten voisi nousta pystyyn, ja. Koska sitten siitä niin kuin eliminoisi viiveitä pystysyöttöihin muihin. Että ettäs mukaan, kun peli jatkuu. Niin, et mahdollisimman pitkään jalalla koittais pysyä, jos joo, mahdollista. Joo, nimenomaan. Ja ehkä niinku peli on mennyt viime vuosien aikana paljon siihen, että ollaan niinku enemmän jäissä sun muuta. Ja. Niin nyt tää on ehkä siihen niinku vastaliike. Joo. Miten sä muuten ite näet ton, just, kun olit Pohjois-Amerikassa vaikka, jos miettii East Coastia tai AHL, kun kaukalo on pienempi ja kapeampi ja ammutaan hirveästi. Joo. Niin tuliko siellä vähän niinku ylikontattua ja jääkö se siitä? Niinku nimenomaan. Joo, varmasti. Just, että ja siellä, niinku, et se on niinku suoraviivaisempaa ja se kiekko tulee välillä niinku yllättävistä kulmista ja tilanteista maalille. Niin siinä niinku välillä on ollut niinku varman päälle polvillaan. Ehkä se on jäänyt siitä päälle. Että on ollut niinku tosi tervetullutta ja on huomannut, että on taloudellisempaa, mutta sitten, että on oikeasti niinku ajoissa seuraaviin tilanteisiin, että se olisi hölmöä maalle. Alright. No näitä tässä, katsotaan tässä, että jos tässä olisi nyt niinku kilven tolppa, niin eikä se tolppa asento edes pystyssä. Sinne ei varmaankaan ne nojalla sinne tolppaan. No aivan ei. Sitten se on vaan sellainen niinku peliasento, että ei siinä ole mitään. Sitten jos täällä on jengiä, niin sitten ehkä jalat huijaa jo tai ennakoi jo vähän siihen, että etutolppa voi olla yläkropalla kuitenkin kiinni, mutta jalat ei välttämättä ole näin, vaan ehkä on sitten näin. Joo. Ja sitten jos menit maalin taustaan kiekko, niin keskustelu menisi varmaan viivaa pitkin, eikö? Joo, nimenomaan. Ja sitten se lähti, sit, jos tuli syöttö, mitä se meni? Joo, no sitten jos se menee syöttö menee kulmasta kulmaan, niin sitten mä menen tolpasta tolppaan. Joo. Mutta sitten jos pelaaja kuljettaa maalin takana, niin sitten mä teen se ikkunakika, että menen näin, kato. Sitten pää kääntyy ja sitten vasta mennään toisen tolpalle. Okei, no mikäs tähän on salaisuuteen? Vai haluatko kertoa sitä? Niin, et viitti paljastaa kaikille kaikkea. Tässä on, no junnuille mä voin. Joo. Konkarit älkää kuunnelko, mutta junnut. Niin, siihen on siis se, ettei huku kiekko. Et sit, että monethan on niin ovelia pelaajia, että ne syöttää tosta vielä takaisin tähän. Aivan. Et sit siinä, jos sä nopeasti menet tolpasta tolppaan, niin se katsoo takaisin. Joo. Et niin aina pitäisi olla katsekolle. Joo, niin et sä otat eka näytös vielä, saat se varmistuksen joo, siitä. Joo, et sä oot niinku näin. Sit sä niinku menet keskelle maaliin, periaatteessa jalat on tolpis kiinni. Joo. Mut pää pysyy kuitenkin samalla puolella. Joo. Sit kun on ihan pakko, niin sit välillä itseasiassa voi jopa mennä niinku toiselle tolpalle näin. Joo. Se on jo kaukana. Joo. Ja sit ottais vasta sen keskustajaan mukaan sieltä. Joo. Niinku täydennäs asia. Joo. Kyllä. No näitä se sellainen peli oma, niin miten se pelis tapahtuis sen vähän sähäkempi? Jos tulis nyt kuvitellusti tuolta niinku maalin taustasta keskelle syöttö, tonne niinku Rolfille syöttö. No okei. Okay. No sit niinku toivottavasti, jos mä oon käynyt revassa, niin mä pääsen aika ylös ennen kuin syöttö tulee. Sit se on niinku, että sit jos mä menen revaan tohon noin,
ja sit nopea pystyy. Tai sitten... Ja tulis logo. Se olis logo se vetä. tai sitten jos se syöttö ei tuu heti, niin sitten mä nousen pystyyn ennen kuin se syöttö on tullut. Sitten jos mä nousen vaan, mä nousen noin. Ja mä oon jo pystyssä. Kyllä. Aika kova. Miten Roffi sijoittuminen? Tuliko keskelle? Tuli todellakin. Tuli ihan kameralinssi keskelle. Jos ei tullu ihan, niin me editoidaan, että se on keskelle. Hyvä. Kiitos näyttövinkestä. Kiitti. No niin, sit tos loppuhaasteen aika, eli 3 palloa ja 30 sekuntia. Jussi, sä oot jonkin verran nuorempana ilmeisesti työskennellyt pallojen kanssa. No vähäsen. Hyvä, katsotaan mitä menee tempuista. Saa pisteet, Rofa on virallinen tuomari. Ja Jakub on virallinen ajauttaja. Jakub, you take time. Okei, okay. Whenever you guys are ready. Jakub, ready, set, go! Okei. Okay. Tuleeko lisäpisteet, jos kommentoi samaan aikaan? Kommentoi! Okei, okay, eli nyt yhdellä kädellä. I can do it in English too, that's gonna be extra point. Muit kieliä löytyykö? No, svenska, eikö pratte svenska, onko se ihan kuin terve, samme wrong. Tätä saa muuten Rolfin pisteitä. On ylsa, kun en er, me en fut. Otti vaakka up! Okei, okay. Noni, ja sit nyt tulee mun bravuri. Alas. Remember to say when it's 30 seconds. Alas. And time. Ei. Aika hyvä. Kova. Annettiin vähän yliaikaa. Siinä oli, olisiko ollut jopa 74, mitä laskettiin. 74. Aika kova. Ahaa, totta. Niitä laskette niitä kanssa. Joo, siis me laskettiin, että monta kertaa pallo nousee. Tää nyt aika silmällä katsotaan. Niin, monta kertaa pallo nousee. 74 kertaa puolen minuuttia. Se kyllä. On kova tulos. Kyllä. Ei oo ihan kärki. Kenellä joku veti mäkeä 100, olisiko Domi painanut? No Domi painos ei oo, mutta silleen pallot noussut. Ei, no, tota se korkeammalle, että se oli aika sähikää. Se on niinku saksalaistarkkuutta se. Aivan, vitsi mä en muistanut tuota, mä olisin poinut. Mut ehdottomasti tos ruotsin kielestä niin pamahtaa 15 pistet saman tien. Kaksikielisyydessä. Kyllä. En ikinä ajatella, että siitä on hyötyä. Tänään oli. Onneksi sitäkin tuli koulussa opiskelua. Joo, aivan. Loistava. Paljon se yhteispisteet sitten? No paljon mä laskin, onko se 73? 74 plus 15. No mitä siitä tulee? 89. 89. Se on hyvä tulos. Se on melkein kärki. Kakkos sieltä tai kolmos sieltä. Hyvä. Ei huono. Kiitos. Hei. Jätän roikkuu. Loistava.